viikon ollut taas tässä kesäkaudella akkuilla ja tällä kertaa on tällainen laatuväljennys vähän työalla tässä ja kuusessa on hieman laatuongelmaa ja on ehkä vähän vanhaakin ja jonkin verran lahoakin tullut, niin tästä nyt vähän tehdään tämmönen tällä kertaa mäntyvaltainen ja teettään tietysti hyvää kuustakin, mutta kuten kuvasta näkyy, niin talven jälkeen on vaihdettu takaisin Mensen V-tekin rullat ja ajatushan oli talvella, että kun oli niin paljon sitä plussaa ja miinusta ja keli vaihteli, että päivällä oli plussalla muutama aste ja aamulla kun tuli, niin saattoi olla 15 astetta, jopa 20 pakkasta, niin kyllähän se kun tääkin hakkuulaite kuitenkin mittaa 70 milliä asti takaterältä ja koko halkaisia alueelta tietenkin rullilta, niin kuutiointihan on helvetin tarkka, mutta sitten siinä alle 70 milli eli ihan latvaosalla, mutta kun 50 milliin tehdään kuitu, niin onhan siinä se pieni juttu, niin siinä sitten kun puu jäätyy ja sulaa, niin siinä on semmonen jopa 5 millin säätötarve ihan äärilaidasta äärilaittaan ja se sillä ajatus oli, että sillä matalalla piikillä olevalla vakiorullalla niin olisi pienempi se säätötarve, mutta kyllä se nyt sellainen homma on, että se vaatii kuitenkin 125 baaria toimijakseen kunnolla puristuspainetta rullille ja tää menee semmosella 100 kesällä tää VTEC ja tässä on kyllä niin helvetin paljon parempi pito ja peruutusominaisuudet ja muutenkin se nostattaa runkoa syötön aikana tuonne kitaa kohden, niin kaikin puolin niin toimii niin kuin äärimmäisen paljon paremmin tää hakkuulaite. Syöttöteho on räväkämpi syöttää ja syöttötehokin voi välittyä paljon helpommin, kun on 20 baaria vähemmän. Tää voisi mennä talvella 90-85 baarillakin varmaan ihan hyvästi Mutta kyllä näissä nyt tosiasiassa on niin pieni tuo puun painumisen oikeastaan niin ei mitään eroa, että ensi talveksi kyllä vaihtele enää niitä vakiorullia paikolle. On nämä niin ylivoimaiset siihen nähden, että ja tosiaan yli 70 millisellä puulla, niin onhan se sellainen homma, että eihän siellä sitä tarvitse sitä kuutiointia sitten säättää, kun se 2-3 milliä, kun takaterä puolittaa sen, niin en niin kuin koe ongelmana, on muuten vaan niin ylivoimaisen hyvä hakkuulaite meidän leimikkorakenteeseen. Tällä on hyvä tehdä kohtuu isoja puitakin vielä, vaikka kapea ja ketterä, kevyt, luja, yksinkertainen. Ja polttoaine taloudellinen ennen kaikkea, kun niin se vaan on, kun ei joku kaksi syöttömoottoria ja mäntämy-tyyppiset moottorit vielä, niin niillä on hydrauliikan hyötysuhde on avaraventtiilistä. Ainutlaatuinen tuo rungonpito, että kun sitä ei puristeta siihen suotta sinne syliotteeseen se enempää kuin tarvitsee, vaan että se kulkee tuolla kouran sisällä kunnolla tuo puu, niin kitka on pieni. Ja äärimmäisen hyvä näin, mutta tosiaan sellaisia ominaisuuksia tässä tosiaan pitää tehdä paikalliselle sahalle 10 senttiin parrua. Hieman hidastaa puunkorjuuta, eikä edes niin hieman.
sitähän me tehdään mitä asiakkaat tilaa. On ihan normaalia meillä päin ja aika monessa muussakin yhtiössä. Mutta tosiaan tässä koneessahan on siis tää Smart Crane. Tääkin näin, tää nyt ei mun tarvitse tosiaan jatkonappiin koskee ollenkaan. Se tuostakin vierestä ottaen käyttää jatketta apuna, että se ei siitä tuli 3/4 tukki. Saadaan muuten vielä 3/7 tukki. Mä oon ollut todella tyytyväinen. Mä en halua ajaa enää konetta, jossa ei ois tätä Smart Crane ominaisuutta. Tää niin jumalattoman hyvin toimii minun mielestä tämä harvesterin osalta ainakin tällä hetkellä, että ei sinne ehkä ihan yllä, mutta tuossakin se vaan käyttää noin jatketta automaattisesti noin, ja mä siis vaan käytän nosturista nosto- ja laskuliikettä ja etäisyysliikettä, eli taittoja. Ei tarvitse huolehtia. Se menee aina sinne suuntaan, mihin pyydetään, ja käyttää järkevästi jatkoa tuossa apuna koko ajan töitä tehdessä. Ja ainakin tässä notossa se toimii niin kuin aika lailla hienosti. Ja meidän molemmissa on aivan vastaavissa koneissa, toki siinä toisessa koneessa on 93 hakkuuloja. Toinen mikä meillä on ollut jo vuodesta 2017 lähtien, niin siinä mutka ei auta. Kuitu välistä ja ei kun parru. Ohjaamon jousitus, elikkä sehän toimii sillä lailla, että kun siellä nyt on vaan niin venttiili tuolla ja 2 todella isoa paineakkua ja siis vaaka sylintereihinhän se vaan on kytköksissä siellä, että kun koneella ajetaan, niin siirtymäajoa, niin se menee niinku kelluntaa. Tietty painetaso pitää sen tietysti paineakun avustuksella. Et silloin kun ajetaan kiveltä kannalta vähän terävämmin, niin se pikkasen niijaa silleen pehmeästi tuo ohjaama hyvin lyhyen matkaa. Ja sama homma, jos mä teen nosturilla tässä lähialueella vaikka semmosia häkkiliikkeitä, niin se saattaa tehdä sen saman homman siinä paikallaan ollessa. Koska se toimii myös sillä lailla, että se toimii koko ajan niin kuin hakatessa. Ja jos mä nyt ottaisin tosi ison puun ja se nyt vähän tärskähtäisi ikävästi tulla kenttään, että se lyö niinku koneessa ja nosturin läpi, niin sepä ottaakin vastaan se ohjaamon jousituksen sen iskun ja se nätisti niijaa, eikä se välity ohjaamoon asti se ison kaatuvan puun tärskäys. Toki se ei ole koneelle hyväksi koskaan ja aina pitää yrittää myötäillä hakatessa, että näin ei pääse käymään, mutta jos käy, niin se säästää kuljettajata. On myös havaittu se vuosien varrella, että säästää älyttömästi kääntökehää, ei hakkaa laakeria paskas, koska aina se ei ole niitä teräviä iskuja. Nosturi säilyy parempana, kuljettajan selkä säilyy parempana. Eli en ottais kyllä niin kuin Komatsulta hakkuukonetta ilman Autolev Advance, eli ohjaamon jousitusta, että se kyllä tekee tästä työstä todella mukavan, että silloin kun se on oikein
asetukset siinä, että se toimii niin kuin sen kuuluu toimia, niin on upea varuste kyllä. Tämmöstä tyhjänpäiväistä jorinaa, mutta kun joku tuossa oikeastaan Jusuhan sitä taas vähän kyselläkin, että voisi sitä joskus pienen esittelykin tehdä näistä ominaisuuksista, mitä ei kaikki tiedä. Niin. Tässä nyt on höpisty vähän työohjeessa sitten näitä asioista. On hyvä haputus tehdä kuitenkin vanhoja ajouria ja tää on tämmöstä todella kivistä maastoa kyllä pääasiassa muuten, mutta juuristoahan on koitettava suojella siitä huolimatta, että onko käsittelyä? Joo. Tässä se nähdään. En mä käytä oikeastaan. Mä vaan työnnän taiton liikkeellä noosturia tuonne eteenpäin. Ja tässä koneessahan automaattisesti toimii silleen, että kun tiedetään tietenkin tuosta ohjaamon asento suhteessa alustakoneeseen koko ajan, eli autoleive oikaisee, niin mennään alarinteeseen, niin Smart Crane automaattisesti laskee sitä, kun työnnetään eteenpäin, niin pyrkii seuraamaan maan pintaa vastaavasti ylärinteeseen mennessä näin. Eli ei ole mitään erillistä rinnemoodia, se on automaattinen täysin, niin se toimii yllättävän hienosti. Ja Komatsun jatkehan on hieman hidas, mutta se pitää vain järkevästi maksimia virroilla hakea tuo, että se suhteellisen reaaliaikaisesti seuraisi koko liikeradan matkalla, että olisi jatkot noin yhtä aikaa pihalla tuon. Ja niin kuin nähdään tästä, niin kun mä vien tämän, niin ne on aika lailla reaaliajassa. Samoin se lähtee tulemaan tästä näin ja se hieman nostaa ja hieman laskee tuonne suoraan liikerata-alueelle. Eli tämä nyt on ihan kyllä toimii. Niin varmaan DR-IPCkin kyllä, niin en ole Harvesteria ajanut IPCllä, mutta ajokoneita olen nyt. Se on ihan tätä päivää. Ja mikä tässä on parasta, niin tässä koneessa ei ole mikään automaattijatke, eli se todellakin seuraa maanpinnan muotoja tuo liikerata käyttäytyminen ja toimii tässä lähialueella. Telan vierestä ottaessa niin kun laskee, niin se käyttää jatketta automaattisesti. Ja mä voin vaikka tälleen demonstroida, niin työntää jatketta noin, mutta kun jos mä nyt lähden jatkamaan vaan liikettä niin, tai vetämään näin niin tää kone ei häirinyt. Jatkoa voit käyttää tarvittaessa ihan niin paljon kuin haluat, niin se jatkaa automaattisesti niistä järkevistä parametreista, minkä se tietää. Eli se ei mene sekaisin niin sanotusti missään vaiheessa tästä toiminnasta. Ja on kyllä niin mikä siinä on sitten parasta, niin kun kaatosahasta ruvetaan tekemään, niin siinähän on sellainen juttu, että
kyllä pois. Elikkä nyt jos mä niinku olisi iso puu kyseessä ja haluaisin näin puomilla työnnättää sitä, tää nyt ei ole ihan paras, niin kun tiltti on pystyssä, kone tietää, että ollaan kaatosaholta tekemässä, niin se ei työnnä jatkoja pihalle, eli sekin ominaisuus on ihan hyvä. Se on nimittäin isolla puulla, niin sehän on ihan turvallisuusriski, jos lähdetään tälleen tästä kaatamaan ja mä nyt työnnän samalla puomilla ja se rupeisi jatkoja työntää pihalle. Sehän työntäisi tuolta kannolta sen pian pois sen puu ja tulisi syliin, mutta tää on niin viisas kone, että se kaatosahatessa niin voi olla tuossa Markgrenin päällä ja etätä mitään, niin se ei käytä siinä. Mä voin puomilla työnnättää, se ei käytä jatkopuomia kaatosahauksen aikana, eli sekin asia on huomioitu kyllä ihan hyvin, että no, tää ei ollut maksettu mainos. Tää oli vaan tämän koneen ominaisuuksista kerrottu Vilmin pätkä tällä kertaa.